täältäpä löytyy erilaisia kotimaisia puheenjohtajan nuijia. Eli pienemmästä, kun lähdetään liikenteeseen, eli 26 ja 27, ovat nuijia ilman alustaa. Ja koko täällä kasvaa tuonne PJN 23 sitten melko huomattavaksi. Eli tähän suurimpaan nuijaan voidaan laittaa esimerkiksi kunniapuheenjohtajien nimilaatat ja jättää se sitten muistoesineeksi. Ja täällä taas pienet käytännölliset nuijat. Tai hieman käytännöllisemmät. Ja kaiverukset tosiaan voidaan tehdä sitten nuijan tähän varsiosaan, tähän päätyyn tai sitten alustaan.